Tervetuloa Tullilasin studioon. Tänään puhutaan Teslasta. Lauri, sä olit uusinta Model S-sähköautoa ajamassa tuossa. Miltä se tuntui? No, ensimmäistä kertaa pääsi Teslaa ajamaan ja tämä oli tämä nelivetoversio. Ja, no, ei ollut lunta valitettavasti, mutta on se kyllä vaikuttava laite. Että niin kuin Se lähdettiin siitä ajamaan tuolta Kalastajatorpalta Munkasta ja sitten valokuva oli vieressä, kun mentiin kuvauspaikalla, niin mä tiesin, että on aika kova lähtemään tämä auto, niin mä sanoin sitten Kari Kaipaiselle, että pistäpä päätä vähän tuohon niskatukeen, että mä vähän polkasen tätä, niin Kari ei ehtinyt laittaa sitä siihen, kun sitten mentiin kuin näätä. Se taisi niskansakin loukata. Se lähtee niin älyttömän kovaa ja sitten ei pidä mitään ääntä ja on tyylikäs kokonaisuus, että olin vaikuttunut. Mitäs viralliset suoritusarvot sanoo? No mä sitten jälkikäteen katoin, niin kyllä se selittikin sen kaikkien. 0-100 3,4. Se kyllä kokeiltiin, mutta huippua 250 ei kokeiltu. Sähköauto oli kohtalaisia arvoja. Kieltämättä näin. No, kaikilla on aina kääntöpuoli ja se taitaa olla tässäkin tapauksessa hinta. Niin kyllä, että 9900 euroa yli 100 tonnin. 109,900. Joo, huvilla on hintansa. No miten, me viimeksi puhuttiin tuosta Model X:stä, joka tiedetään, että on tulossa tämmöinen Teslan katumasterimainen versio, niin tuliko mitään lisävalaistusta asiaan? Sillehän on jonkunlainen ennakkohinta jo annettu. Niin, sille on annettu sama hinta kuin tälle, mitä mä nyt ajoin, ja sen verran tuli lisätietoa, että se vasta esitellään ensi vuoden ensimmäisen neljänneksen aikana. Että nämä hintaveikkaukset on aika villejä, mutta tämä tiedetään konkreettisesti, että ensi vuoden alussa esitellään. Just näin. Tullilasi seuraa Teslan etenemistä Suomen automarkkinoilla.